Tällä videolla keskustellaan oppilaitosten, opettajien, opiskelijan työelämän osaamisen kehittämisestä. Esimerkkien avulla käydään ohjaaja- ja opettajan roolia työpaikkaharjoitteluiden yhteydessä. Keskustelukumppanina minulla on Sari Paananen, catering-alan opettaja ja opinto-ohjaaja ammatillisesta koulutuksesta. Mitä mieltä, Sari, sinä olet, mikä on yhteistyömerkitys ammatillisessa oppimisessa? Yhteistyö ammatillisen koulutuksen ja työpaikkojen välillä on ensiarvoisen tärkeää, että se tulee ensinnäkin sieltä lainsäädännöstä. Eli ammatillisen koulutuksen tehtävä on tuottaa ammattilaisia työelämän tarpeisiin. Jotta se opiskelija saa semmoisen ohjauksen, mikä hänelle kuuluu, niin se yhteistyö on välttämätöntä. Joo, ja työpaikan kannalta, työyhteisöjen kannalta, niin harjoittelujaksot on äärimmäisen tärkeintä rekrytoinnin kannalta ja kovan työvoimapulaan vastaamiseen. Samalla meidän tulee kehittämistarpeita ja niihin oppilaitokset pystyy vastaamaan erilaisilla tehtävillä. Esimerkiksi opinnäytetyöt on erittäin hyviä työelämän kehittämisen kannalta. Osaaminen osoitetaan ammattiosaamisen näytöllä siellä työpaikoilla se on, työpaikalla oppiminen on iso osa opiskelijan opinpolkua ja on niin kuin pääasiassa siinä, että näytöt tehdään siellä oikeissa työtehtävissä, oikeilla työpaikoilla, oikeissa työympäristöissä. Ja sen takia se yhteistyö oppilaitoksen ja työpaikkojen välillä, työpaikkaohjaajien välillä on ensiarvoisen tärkeää. Ja myöskin sitten se, että opiskelija on siinä keskustelussa mukana ja tavoitteet tulee selkeäksi selväksi sekä työpaikkaohjaajalle, opiskelijalle että totta kai sitten sille opettajalle. Kyllä. Ja minulla on esimerkki oikein siis sellainen, että kun kaikki on mennyt penkin alle ohjaajan näkökulmasta ja tietysti opiskelijankin. Ja siinä oli sellainen, että ei ollut tavattu opettajan kanssa alkukeskustelua. Opiskelijan piti tulla harjoitteluun valmiitten tavoitteiden ja opintojakson pituuden kanssa ynnä muiden papereiden. Ja opiskelija kertoi meille, että hänellä ei näitä ole ja opettaja oli silloin 3 viikkoa pois töistä. Meillä oli sitten nämä opettajan aikaisemmat viestit mennyt esimiehelle ja ne ei ollutkaan tullut ohjaajille. Ja tässä kävi sitten sillä tavalla, että tällä opiskelijalla oli vielä elämänhallinnan kanssa ongelmia, niin 3. viikolla jouduttiin harjoittelu keskeyttämään, kun opettaja tuli töihin. Se oli tosi harmillista niin opiskelijan, ohjaajan kuin sitten oppilaitoksenkin kannalta, koska sen opiskelijan valmistuminen viivästyy ja ylipäätään se miettiminen, että pystyykö hän tekemään terveysalan työtä. Ja tässä kohtaa varmasti kaikista surullisinta on se, että on tullut sille opiskelijalle se epäonnistumisen kokemus. Siksi, että tieto ei ole kulkenut, opiskelija ei ole saanut niitä tavoitteita, mitkä hänelle olisi kuulunut ja työpaikkaohjaajalle ei ole tullut sitä tietoa, mikä olisi kuulunut sen jakson tavoitteista. Kyllä, ja tämä esimerkki on sellainen, että tulevaisuudessa kun opettajaksi valmistuu, niin kyllä muistaa sen, että mikä merkitys sillä on, että